lähdöstä on pois numero 3, 3D, no do. Lop 3, linjalla porvan budikahe startpoa 1600 metriä, stryk numero 3, 3D, no do. Lähtöt on liikkeellä ja starttiin on matkaa 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle viisi Vaidla Klaavia ulkoa taas seitsemän Limarks Evelyn ja se havittelee johtopaikkaa viisi Vaidla Klaava vastaan ja laukalla seitsemän Limarks Evelyn näin viisi Vaidla Klaava kärjessä kuusi Chrome vauhdilla nyt sen rinnalle kyselemään johtopaikkaa ja se näyttää irtoavan suosiolla kun karutaan ensimmäistä kertaa ja tuu suoralle kuusi Chrome kärkeen. Viisi Wanda johtaman johtaman takana yksi Mr. Davis sisärataa kolmantena, kahdeksan Safira taivaltaan sen rinnalla toista ensimmäisenä, yhdeksän P.T. Squinley neljän sisällä ja avauspuolikas numeron kuusi Chrome tahtiin mennään aikaan 16,5. Kaksi kerrostaan matkaa maaliin, kaksi Kallella Fleming lähdön selkeä suosikki on toisessa ulkona, kolmatta kiertämään viidennestä ulkoa 12 Let's Get Loud. Se etenee vauhdilla, kolmas ulkona on 10 Fandover Match, neljäs ulkona 11 Camomile, sisärataa seuraavana neljä Roksok Savoi. Vieravirrytmin löytänyt seitsemän Lee Marks Evelin taivaltaa sisärataa viimeisenä. Kaadutaan takasuoralle ja 12 Let's Get Loud kertaa toisen radan letkan vetäjäksi. Näin kahdeksan Safira toiseen ulossa. kädessä jatkaa kuusi Chrome takanaan viisi Vaidla like Klaava. Kolmas sisällä yksi Mr. Dave. Kolmantena toista rataa pitkin kaksi Kallella Fleming. Takasuoraan mennään ensimmäinen kierros. Se ravataan aikaan. 21.0 ainoastaan 25 mentiin ja toinen puolikas eli todella malta. 1,5 kerrosta matkaa maaliin. 10 Fandor Matson, neljännessä ulkona, 5. ulkona, 11 Kamu Maile, 4 sisällä, 9 PTS Queen, viides sisällä, 4 Roksoksoks Savo ja siis viimeisenä, seitsemän Lee Marks Evelyn. Numero 6 Chroma tahdissa mennään. 12 Let's Get loud. on rinnalla. Ei kuitenkaan tällä hetkellä vaadi vauhtia. Viisi Wadal seuraa johtavaa. Kahdeksan Safira toisessa ulkona. Kolmas pari yksi Mr. Dave kaksi Kallela Fleming. Ja etu suoraan tullaan. Yhdeksän 5 Queen jatkaa neljäs sisällä. Neljäs ulkona puolestaan kymmenen Fandover Match. jälät nähdään hetkisen kuluttua viimeiselle kierrokselle. 11 kamomaille viimeisessä eli viidennessä ulkona, viides sisällä on neljä Roksok Savoy ja seitsemän Lee Mark Sevelin viimeisenä. Nyt kiri taloitetaan kaksi Kalela Fleming ensimmäisenä kohti kärkeä kolmatta pitkin saaperänsä peränsä numeron kymmenen Fund Over match. 800 metriä on matkaa maaliin. Kärjessäkin vauhti kiihtyy. Kuusi Chrome johtaa 12. Let's get laudon rinnalla. Vahvasti tulee 32 Kallella Fleming. Johtavan takana jatkaa 5. Wadla Club ulkona 8. Safira. Kolmannella siis kirissä myös 10. Van Dorbren match. Nyt sen kantaan kääntää 11. Camomile. Ja kärkitroikalle kolmas tonne tonni aikaan 19,5. Noin 22 kierrosta viimeiset 500 metriä käynnisti Kuusi krom saa painetta numerolta 12. Let's get laudon kolmatta tämän kaksi alla kaksi Kallela Fleming, jonka takana vaan 10 fund over Mats, 12 Let's Get Loud on saamassa otettanut muista kuusi Chrome, kun on 300 metriä matkaa maali Kaksi Kallela Fleming tulee kolmatta, sen takaa kirin 4, 40 Van ja on saanut myös 9 P.T. Squeenly, ja loppusuoraa tullaan, ja nelirinnan tullaan, kun 12 Let's Get Loud siirtyy kärkeen. Kaksi Kallela Fleming tulee halukkaasti rinnalle ja haastaa, ja ulkoa 10 fund over match. se tulee myös voittomatsiin. 12 Let's get loud johtaa, mutta kymmenen. Fud over match. Sillä on paras vauhti se ykköseksi. Let's get loud kakkonen. Kaksi kalalla valmiin kolmas. Menen numero 10 Fud over match. Viimeiset 500 metriä. 14.5. Sista Femmunda Femme. Lähdön neljä esittelyyn 14 minuuttia. 4 minuuttia til delivery lop Lähdön kolme voittajaksi vahvistetaan numero 10 Vandover Match. 18.9 voittoaika. etusuoralla esittäytyy illan kolmannen lähdön voittaja numero 10 Fandover Match. Bungarin hevostalli on Fandover Matchin kasvattaja Metsäyhtymä Arsiskyttä ja Tarja Taipale Kouvolasta omistavat Arsiskyttä valmentaja Mika Fors ohjasti voiton. 18.9 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Ja uran ja kauden seitsemänteen starttiin tulee Van Dover-matchin toinen voitto. Vielä kerran onnea. Lähdön kolme. Vahvistettu tulojärjestys on 10.12.2. Tietol 2. Oningsvöldeni maalla.